Moro! Seuraavaksi mä lähden tokalle ajotunnille. Tervetuloa messiin. Hyvä, sulla on nyt kaikki rupeaa valmiita. Ja tänään meidän piti tehdä vähän sitä itsenäistä ajamista ja kokeilla, itsenäistä käsittelyä. Eli ennen kuin sä oot lähdössä, ruvetaan miettiä, tietää jo kaverit, että me ollaan poistumassa. Vilkkuja, kuulut kulmaa. Täydellistä. Nyt kyllä huomasin, että laitoin eka vapaalle, niin olisiko voinut suoraan vaan laittaa Kyllä, ykkösen? joo. Ja sitten mietittiin, että missä kohtaa sä voisit jo vaihtaa sen kakkosvaihteen. Voisi olla jo nyt. Hyvä. Kelas ihan, jos takana ei tule nyt ketään, niin ihan pysähdys ja lähdetään uudestaan liikkeelle. Hyvä. Viimeistä testattiin sitä mäkilähtöä. Joo. Kokeillaanpa uudestaan. Haluatko kokeilla ihan itse vai kertaanko miten meni? Nyt ei tule ketään takaa eikä mistään, niin voisin koittaa itse. Muistatko mitä tapahtuu, että jos tämä auto sammuu? Miten sait sen takas käyntiin? Se taisi olla automaattisesti. Jos. Kytkin on pohjassa. Kyllä, kyllähän kokeilla. Sehän lähti. Sehän lähti hienosti. Ihan vähän suti, huomasitko? Joo, kyllä huomasin. Jotenkin vähän tuntui oudolle. Sitten toinen ajotunti mennyt ja fiilis on aika hyvä. Vähän jännitti taas, mutta pääsi ihan omatoimisesti ajelemaan ja ei tarvinnut kaikkea ajo-opettajan kertoa. Ajotuntihan menee aika hyvin nyt 2 tunniksi, eli mäkilähtökin lähti sujumaan hienosti. Eli ensi kerralla lähdetään miettimään vähän vaikka liikenneympyröitä liikenteeseen. Tehdään näin.